Mä invasin just niinku portugalilaisen, tää ei varmaan osaa englantia. Hello. Hello? We are not good at speaking English, so we have to speak Finnish. Mitä vittua? How is that even possible? No tää on varmaan ihan hikinen. Se on tosi hikinen. I'm sorry if we speak Finnish. You have just a Finnish accent. Sei saatana. Mitä jos se on vaan ihan vitun hyvä Englannissa ja se on suomalainen? Ja se ei kerro mistä se on, koska se ei halua, että me tietää, että se on Suomesta. Why you don't speak anything? Why are you quiet? Niin. I'm sorry. Say something. My mom came to my room. So, Eiku oota what mä... did you say? Mä... Are you Jos hän sure ei that osaa- you're not Finnish? I'm Are not you Swedish? thinking. No way. Oh! Norway. Oh, Oh, that explains. You have so much like Finnish accent. Puppi, can you say Luukaksen mälli? Like, can you say it? Please. What did you say? Luukaksen mälli. Sen. What was that last word? Mälli. Mälli. Melly? Say it together. What does that mean? It means like you like somebody. Yeah. Like really much in Finland. Okei, miksi te haluatte, että mä puhun jonkun mällistä? Ei vittu, ihan oikeasti. Ei, vittu me tiedettiin. Me tiedettiin ihan oikeasti. Me tiedettiin, tää ei vittu ihan oikeesti. Ei, sulla tuolla lähettää partista ihan oikeesti. Missä sä asut? Mä asun Oulussa. Ei vittu! Vittu me tiedettiin. Joo, ei vittu. Mä lähden loppuun, mä vähän